No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin, että mä lähden tänne suomalaiseen metsään taas vähän käveleskelmään. Ja nyt on tämmönen kesäpäivä, taivaalla ei ole yhtään pilveä. Eli mä oon tässä pari päivää kokeillut vähän tämmöstä semipaastoamista, että mä oon niinku aloittanut ton päivän silleen, että mä en oo syönyt, mutta mä oon niinku juonut jotain, missä on käytännössä kaloreita. Tässäkin on mielenkiintoinen skene. Saadaan jännästä valoa tuolta. Mielenkiintoisia vihreän sävyjä tossa ja tossa kans. Sitten kun mennään vähän tälleen oikealle, niin tästä taas tulee enemmän tuo valo, niin se osuu enemmän jo noihin lehtiin. Kyllä sieltä tulee vähän läpi sitä kans, mutta tästä taas kun sijoitetaan tuo valo ihan tonne taakse näin. Sitten käännetään vähän tuota kameraa tohon kohtaan ja sitten tossa kohtaa, kun on toi hämähäkin seitti, niin tossa on aika hieno skene kyllä. Et se positiivinen juttu siinä on kyllä, että jos kamerassa on vähän enemmän painoa, niin se on helpompi pitää vakaana tommosessa tilanteessa, sit kun kuvaa käsivaralta. Siellä on joku 4G-masto vai mikä lieneekään. Siellä on vähän taivasta nyt sitten ja kyllä. Ja jos muuten mietitte, että miksi mulla ei ole sitä hellehattua päässä tällä hetkellä, niin mä päädyin palauttaan sen, koska se oli oikeasti aika kelvoton. Niin sen takia mulla ei ole sitä. Ja mä en tänä kesänä nyt sit päätynyt ostamaan semmoista hellehattua ollenkaan. Ja tässä on tosiaan totuus, että se outfitti tänään. Se on jotain tämmösiä kuivaneita oransseja. Mitä lieneekään, no pihlaa ja marjoja, ei kai. Eiku on ne itse asiassa kyllä. Ollut vähän lisää tota samaa sorttia. Mut joo, niin kuin huomaatte, niin luonto alkaa olla vähän taantumassa jo, että ollaan menossa kohti syksyä. Tossakin on kyllä todella mielenkiintoista väriä tässä kasvissa, mikä lieneekään sitten on. Ja varsinkin kun se on toista kasvia vasten tolleen. Eli silleen, kyllä täältä niinku väriä löytyy huomattavakin määrä, mutta se juttu, mikä tässä maailmassa sinänsä on, niin on se, että kaikki tämä mitä on, niin on vähän niinku silleen sekasin. Että se, että mitä
taiteilija niin kuin ylipäätänsä tekee, niin on se, että sä luot siitä semmosia sommitteluja, mikä tarkoittaa sitä, että sä laitat ne jutut silleen tiettyihin kohtiin vähän niin kuin tarkoituksella.